Saat hyväntelinen iPadille, vaikka pahvilaatikosta. Jos et heti löydä kamerasovellusta, vedä esiin palkki alareunasta ja löydät sen oikeasta reunasta. Oikeasta reunasta voit valita eri vaihtoehtoja. Valitsemme nyt videon. Etukameran vaihdat takakameraan tästä painikkeesta. Nauhoitus käynnistetään punaisesta napista ja laskurista näet, että nauhoitus on käynnissä. Kaikki nauhoitetut videot löytyvät kuva-albumista, johon pääset tätä kautta. Voit muokata videota, esimerkiksi lyhentää videon alku- ja loppupäästä. Jos tallennat uutena leikkeenä, niin alkuperäinen säilyy. iPadin kameralla saat hyvin otettua lähikuvia, joten voit käyttää sitä suurennuslasinakin. Tällä tavalla pystyt näyttämään oppilaille hyvin pieniäkin esineitä.